Moikka taas! Mä oon Eeva ja tää on viides video DFA:han eli kokoonpanoystävälliseen suunnitteluun liittyen. Ja tällä videolla mä annan esimerkkejä erilaisista DFA-työkaluista ja tarkastuslistoista. Käydäänpä ensimmäiseksi läpi esimerkkejä DFA-työkaluista. Kuten edellisessä videossa mainitsin, on olemassa jotenkin kaupallisia DFA-työkaluja, jotka voivat ohjata suunnittelijaa DFA-analyysin tekemisessä. Tavoitteeni ei ole esitellä yksityiskohtaisesti mitään kaupallista DFA-työkalua, vaan lähinnä antaa lyhyesti esimerkkejä niiden ideasta. DFA-työkalujen perusidea on ohjata suunnittelijaa tuotteen analysoinnissa erilaisten kysymysten avulla, joissa suunnittelijan on valittava vastaukset. Nämä kysymykset ovat tuttuja aiemmilta DFA-aiheisilta videoiltani. Vastausten perusteella työkalu voi laskea arvioidun kokoonpanoajan ja DFA-indeksin, korostaa mahdollisia kokoonpanon vaikeuksia ja ehdottaa, missä automaatiota voitaisiin käyttää. Tässä näette esimerkin DFA Tool-nimisestä ohjelmistosta, joka on tarkoitettu kokoonpanon suunnitteluanalyysin tekemiseen ja kokoonpanoprosessin suunnitteluun. Tämän ohjelmistotyökalun avulla tuote- tai valmistussuunnittelija saa numeerista tietoa kokoonpanosta. Näitä tietoja voi olla esimerkiksi kokoonpanoaika, osien määrä, tarvittavat työkalut ja laitteet sekä potentiaalisimmat rakennemuutokset tuotteeseen. Työkalussa käyttäjä eli suunnittelija määrittelee kunkin osan ominaisuudet ja tarvittavat kokoonpano-operaatiot. Esimerkiksi tässä kohtaa kysytään osan käsittelystä. Riittääkö yksi käsi? Tarvitaanko erillistä työkalua? Tai pitääkö käyttää kahta kättä? Suunnittelijan antavien vastausten perusteella työkalu arvioi esimerkiksi kokoonpanoajan ja kustannukset. Tässä on esimerkki kuva Boothroyd Rivehurst Inc.'n DFMA-työkalusta. Kuten näet, tässä ikkunassa käyttäjä analysoi osia samojen periaatteiden näkökulmasta, mitä olemme käsitelleet aiemmissa videoissa. Esimerkiksi käyttäjä analysoi osien toiminnallista tarpeellisuutta, symmetriaa, käsittelyn vaikeutta, tarvittavia työkaluja ja osien paikoittamista. Tämä kuva taas on otettu Avixin DFX-demovideosta. Tässä kuvassa näette osan tarttumisanalyysin tekemistä. Eli tässä analysoidaan, riittääkö osan käsittelyyn yksi käsi vai tarvitaanko kahta kättä, esimerkiksi osan raskaan painon tai jonkin muun käsittelyvaikeuden vuoksi. Edellisissä dioissa näit joitakin esimerkkejä IT-työkaluista, jotka auttavat DFA-analyysin tekemisessä. Et kuitenkaan tarvitse mitään työkalua DFA-periaatteiden soveltamiseen tai DFA-analyysin tekemiseen. Toiminnallinen analyysi ja suunnittelutehokkuuden laskeminen voidaan tehdä Excelillä tai ihan vain kynällä ja paperilla. Sen jälkeen tuotetta ja sen osia voidaan analysoida DFA-periaatteiden ja sääntöjen mukaisesti. Tuotteen analysointiin voidaan käyttää yksinkertaista tarkastuslistaa, jonka esittelen seuraavaksi. Tässä on esimerkki tarkastuslistasta, jota voi hyödyntää DFA-analyysissä ja tuotesuunnittelun parantamisessa kokoonpanon näkökulmasta. Ensimmäisessä sarakkeessa on kysymys ja toisessa sarakkeessa on vihje siihen, miten vastausta pitäisi tulkita.
Esimerkiksi ensimmäinen kysymys kysyy, onko tuotteessa ei-välttämättömiä osia ja voisiko osia yhdistää. Mikäli vastaus on kyllä, niin tarkastuslista kannustaa vähentämään tai yhdistämään osia. Eli DFA:n pääidea on vähentää osien määrää, joten usean osan yhdistäminen yhdeksi olisi hyvä idea, mikäli vain mahdollista. Muut kysymykset tällä dialla liittyvät esimerkiksi kokoonpanosuuntiin ja liikkeisiin, liitososiin ja niin edelleen. Tarkastuslista jatkuu seuraavalla dialla. Suosittelen nyt pysäyttämään videon ja tarkastelemaan kysymyksiä itsenäisesti. Tässä tarkastuslista jatkuu. Tällä dialla on kysymyksiä, jotka liittyvät muun muassa osien syöttämiseen ja syöttämistä helpottaviin ominaisuuksiin sekä osien paikoittamiseen. Pysäytä taas video ja käy kysymykset itsenäisesti läpi. Haluaisin päättää tämän DFA:ta käsittelevän videoiden sarjan lyhyen yhteenvetoon tuotteen tuotantoystävälliseen suunnitteluun liittyvistä yleisistä periaatteista. Ensimmäinen periaate on käyttää aina maalaisjärkeä. Älä tee typeriä valintoja vain siksi, että DFA-periaatteet niin ehdottavat. Ota huomioon käytettävissä olevat tilat, työkalut ja työntekijöiden taidot jo suunnitteluprosessin alkuvaiheessa. Tavoittele mahdollisimman yksinkertaista suunnittelua minimimäärällä osia. Standardisoi ja pyri modulaariseen suunnitteluun. Minimoi osien vaihtelut. Suunnittele osat monitoimisiksi ja monikäyttöisiksi, jotta samaa osaa voidaan hyödyntää useissa paikoissa ja useissa eri tarkoituksissa. Älä keskity pelkästään kokoonpanoon, vaan pyri myös helpottamaan osien valmistusta. Vältä erillisiä liitososia. Minimoi kokoonpanosuunnat ja pyri ylhäältä alas suuntautuvaan kokoonpanoon. Minimoi kokoonpanon aikana vaadittava käsittely, esimerkiksi tuotteen tai osien kääntely. Suunnittele osat itse keskittyviksi ja itse paikantuviksi. Maksimoi yhteisten jikien ja kiinnittimien käyttö. Manuaalisessa kokoonpanossa huomioi työasento ja muut ergonomiset tekijät kokoonpanoprosessissa. Varmista helppo pääsy kokoonpanopaikkaan. Tässä oli viides ja viimeinen video kokoonpanoystävälliseen suunnitteluun liittyen. Kiitos kun kuuntelit.